Mulla on ollut kokeilussa tämä uusi Panasonicin TZ100, joka valmistajansa mukaan on matka, travel zoom tai joku tällainen näin. Ja kyllä tämä varmaan senkin tehtävä hyvin täyttää. Tämä on siis tosi pieni kokoinen, kompakti, varustettu 10-kertaisella zoomilla, joka tuossa Kinarin vastaavuudessa tarkoittaa 25 millisestä laajakulmasta 250 milliseen teleen. Tän saa harmaana ja mustana. Mulla on tää musta versio, joka on mun mielestä ainoa kameran oikea väri, mutta se harmaakin on kyllä ihan tyylikäs, että se varmaan miellyttää monia sekin. Tässä on tuumainen kenno sisällä. Se on todennäköisesti sama kenno kuin mitä Sony käyttää. Ja kuvan laatu siltä osin pitäisi olla sitten loistava tietenkin. Sitten tässä on etsin. Se on aika pieni, mutta käyttökelpoinen. Takanäyttö ei valitettavasti käänny, mutta se on varmaan tämän pienen koon takia. Ja tässä on tietenkin kaikki Panasonicin uusimmat ominaisuudet, kuten tuo 4K Photo Post Focus -ominaisuus ja 4K Video, mutta siinä ei ole mitään hidastusmahdollisuuksia, vaan ihan perus 4K Video on mahdollista kuitenkin. Ja tietenkin totta kai salama löytyy myös. Ja miten kun mä käyttelin tätä, niin tämähän on tämmöinen tukevan tuntunen, hyvin tehty ja aika sopivan kokoinen, isompi kuin esimerkiksi Sonyn toi RX100, mutta on siitä huolimatta aika passelin kokoinen, mahtuu ihan taskuun, tämä on tosi litteä ja. Semmoisen mä huomasin, kun tässä on tämä virtakytkin tässä valotusohjelma valinta kiekon tuossa juuressa, että se mulla meni vahingossa vähän niin kuin itsestään päälle, kun mä otin sitä tätä kameraa taskusta pois. Ja silleen, mutta se nyt ei ollut mikään paha ongelma, mutta semmoinen pieni pikku juttu, mikä sattuu aina välillä. Sitten tässä on tietenkin USB-lataus täällä kannen alla, ja sehän sopii matkakäyttöön kanssa hyvin, koska silloin voi ladata ihan melkein millä laturilla vaan tätä laitetta. Tämä kiinteä takanäyttö on pieni miinus, koska silloin jos haluaa kuvata jostain ylä- tai alaviistosta, niin se tietenkin on vähän hankalaa, mutta niin kuin sanottu, ehkä tämä haluttu pitää sitten pieni koko tässä niin kuin pääasiallisena argumenttina tässä kamerassa. Sellaisen mä huomasin kanssa, että kun mä kuvasin silmälaseilla näin ja tuolta takaa paistoi kirkas auringonvalo, niin tämä automaattikytkin, joka kytkee takanäytön ja etsimen välillä, niin se sekoili välillä silleen, että tuo etsinkuva meni mustaksi. Et ilmeisesti se auringonvalo pääsi jotenkin tuohon sensoriin sillä lailla, että se tulkitsi, että siinä ei olekaan mitään siinä edessä. Tässä on 2 ohjelmoitavaa kiekkoa, toinen on tässä kameran päällä ja toinen on tässä objektiivin ympärillä. Mä laitoin tähän objektiivin ympärille valotuksen korjailun ja tuon herkkyyden säädön sitten tähän peukalokiekkoon. Jokainen voi tietysti laittaa niihin oman makunsa mukaan, mitä huvittaa. Ja tuosta valotuksen korjailusta sanoisin sen verran, että se toimii muuten oikein mukavasti. Tämä kiekko ei ole pykälöity, että se tietysti on silleen vähän katsottava näyttöä aina kun korjailee valotusta, mutta sellainen ongelma siinä oli, että kun tässä voi valita tuon zebra-kuvion osoittamaan ylivalotusta tuohon näytölle ja etsimeen, niin se zebra-kuvio häviää näkyvistä silloin, kun tätä valotuksen korjailua kääntää, mikä on vähän hullua, koska silloinhan sen pitäisi just näkyä, että kun mä käännän sitä, niin mä näen milloin se zebra-kuvio syttyy mihinkin kohtaan, mutta nyt mun pitää ensin kääntää, sitten painaa laukaisinta vähän, että se valotuksen korjailu menee pois päältä ja silloin mä näen vasta, että missä se zebra palaa. Eli sen pitäisi ehdottomasti olla, se olisi Firmixellä korjattavissa, mutta jostain syystä Panasonic on se nyt näin halunnut tehdä. Tarkennuspisteen valinta on tosi kätevää. Se voi valita kosketusnäytöltä tästä näin peukalolla, mutta se toimii myös niin, että kun mä kuvaan etsimeltä, niin mä voin peukalolla valita tästä näytöltä tarkennuspistettä, jos mä haluun, ja se toimii ihan älyttömän hyvin, että se on jopa vähintäänkin yhtä hyvä, sanoisin, kuin semmoinen joystick, jossa ammattikameroissa vähintään yhtä hyvä kuin se, tai jopa ehkä parempi. Se on tosi mukava käyttää. Tämä zoomi yltää siis 25 millisestä laajakulmasta 250 milliseen teleen, ja se on aika tuommoinen käypäinen alue. Kun ajatellaan, että kamera on näin pieni, niin aikamoinen zoomi tähän on saatu mahtumaan.
Mä oon pystynyt kuvaamaan tällä vain JPEG:ejä, koska tää on niin uusi kamera, että mä en saa noita raakakuvia millään auki. Mutta JPEGien perusteella kuvan laatu on hyvä ja tämä zoomikin on ihan kohtalaisen laadukas. Totta kai aina kun näin pieneen tilaan tehdään zoomi, niin siinä joudutaan jotain kompromisseja totta kai tekemään, mutta noin ajatellaan tätä kokonaisuutta, niin mun mielestä tuo zoomi on oikein hyvä. Ja tässä on tietenkin luonnollisesti vakaajat ja kaikki, että aika pitkälläkin valotusajoilla pystyy kuvaamaan käsivaralta. Tämä kuvan laatuhan riittää melkein mihin vaan, että tämähän on nykyään nämä tuumaiset kennot niin hyviä, että toi laatu päihittää ihan niin kuin 5 vuotta vanhat APS-C-järkkäritkin ihan mennen tullen melkein. Tai ainakin pystyy lähestulkoon samaan, että totta kai korkealla herkkyyksillä aina vähän tulee tasotusta isommalle kennolle, mutta siitä huolimatta niin kyllähän tällaisella pystyisi tekemään tosi paljon juttuja tai repparia tai ihan mitä vaan. Ja tosi huomaamaton pienessä koossa. Ja myös sitten se videon pystyy tekemään. Äänentallennusmahdollisuutta tässä ei ole, mutta kuitenkin hyvälaatuista video pystyy tekemään, jos haluaa. Ja tämän hinta tulee olemaan noin 850 €, mikä mun mielestä vaikuttaa tosi kohtuulliselta, kun katsoo mitä vastaavat tai samantapaiset tuomaisella varustetut kilpailijoiden kamerat maksaa, niin tämä on ihan täysin kohtuuhintainen mun mielestä. Ja just kun mä sain tuon edellisen videon tehtyä, niin Adobeltahan tulikin raakakuvan tuki tälle TZ100:selle. Ja nyt mä aion kertoa vähän sitten, että miltä ne kuvat oikeasti näyttää, kun niitä aukoo niitä raakakuvia tuossa Lightroomissa. Mutta ennen sitä mä näytän vielä nopeasti, miten tämä post-focus, että miten se toimii. Tähän kytketään päälle tästä takaseinästä. Ja tämä rajaa pikkusen sitä kuvaa, koska tämä kuvaa ottaa ne kuvat JPEGinä samalla rajauksella kuin 4K-video. Ja se rajaa pikkusen sitä kuvakulmaa verrattuna tuohon normaaliin valokuvan moodiin ja tietenkin ne kuvat tulee JPEGinä sitten. Kamera ottaa sarjan kuvia eri tarkennusetäisyyksillä ja sen jälkeen mä voin sitten sen kuvanoton jälkeen tästä näytöltä valita, minkä tarkennuspisteen mä haluan käyttöön tai tarkennuskohdan siinä kuvassa ja sitten mä voin tallentaa sen kuvan erillisenä JPEGinä ikään kuin siitä sarjasta. Mä voin valita niitä useampiakin, jos mä haluan niitä eri etäisyyksillä otettuja kuvia. Ja sitten niihin raakakuviin ja niiden laatuun. Niin kuin mä tuossa aikaisemmin sanoin jo niistä JPEGeistä, niin laatuhan on hyvä tietenkin. Musta tuntuu, että se hiuksen hienosti ehkä ei pärjää tolle Sonyn RX104, mutta se voi johtua myös tästä objektiivista, koska tämähän on aika laajan alueen zoomi ja sen on pakko ollut tehdä vähän enemmän kompromisseja kuin siinä Sonyn objektiivissa, joka on huomattavasti pienemmällä alueella toimii se zoomi, pienemmällä polttovälialueella. Siitä huolimatta kuvan laatu on hyvä ja sitä todistaakseni mä tein muutamia tällaisia A3 Plus kokoisia printtejäkin. Tässä on pari nyt tässä mun pöydällä esillä. Oho, tää ei olekaan muuten tolla kameralla, mutta ei se mitään. Pannaan se sivuun. Se toinen printti onkin tuo jossain, missä lienee. Mutta tässä nyt on yksi kuva ainakin. Tää on tosi hyvän näköinen. Ja mä ripustaisin tän omalle seinälleni ainakin, tai mihin vaan, noin niin kuin teknisen laadun puolesta. Tietysti tämä kuvan sisältö on makuasia, tykkääkö siitä vai ei. Mä tykkään tästä, mutta totta kai mä tykkään, kun tää on mun itse kuvaama tietenkin.